Tässä on koiran karvoja joka paikka täynnä. Kuinka monta sulla niitä onkaan? No 4. Hei, mä olen Marja Vainionpää ja etsin yrityksille kasvun mahdollisuuksia. Työssäni mä jalostan yhdessä yritysten kanssa heidän kehittämisideoitaan ja etsin niille sopivia rahoituslähteitä. Mä myös seuraan monia tarjouspyyntökanavia ja vinkkaan tietenkin niistä herkullisimmista meidän alueen yrityksistä. Mistä mä olen erityisen hyvä? No, toivon olevani hyvä siinä, että mä pystyn tunnistamaan yrittäjän ideasta aika nopeasti sen ytimen ja jalostamaan sitä eteenpäin sitten rahoitustunnustelua varten. Innostun asiakkaitteni menestyksestä, läpimenneistä tarjouksista ja onnistuneista rahoitushakemuksista.